Moikka moi, Matteus tässä. Tänään mä aion piirtää kaikkien lemppareilla, eli vahaliiduilla ja öljypasteliliiduilla. Lähtökohtana mulla on luontovalokuvat, jotka mä valokuvasin Lammassaaressa. Siitä mulla on oma video, joka löytyy tosta. Katsotaan, miten mun käy. Monelle ihmiselle nämä tällaiset liidut on inhokki työväline sen takia, että näille ei pysty piirtämään tarkasti. Mutta nyt juju onkin siinä, että ei kannata olettaa, että niillä pystyy tehdä hirveän tarkkaa viivaa tai tarkkaa piirustusta. Onkin hyvä kutsua tätä liiduilla piirtämistä maalaamiseksi, eli puhutaankin pastellimaalauksista. Mulla on tällä näiden liitujen lisäksi niin lyijykynä luonnostelua varten ja sitten mulla on erilaisia tämmöisiä työkaluja, joilla voidaan rapsuttaa siitä paperin pinnasta tarvittaessa pois sitä liitua vähän. Nyt haluan vielä sanoa, että mä oon järjestänyt nämä liidut nyt sillä tavalla, että täällä on tummimmat sävyt toisessa reunassa ja vaaleammat sävyt toisessa. Kun tähän valkoiselle paperille lisätään väriä, niin vaaleita sävyjä voi laittaa ensin ja sitten sinne päälle voi aina lisätä tummempaa. Tummempien sävyjen päälle on hankalampi lisätä vaaleampia. Eli tällä tavalla pysyy niin kuin järjestys siinä mielessä. Jos et osaa arvioida, mikä väri on tummempi kuin toinen, niin voit ottaa kännykkäkameralla kuvan ja muuttaa sen mustavalkoiseksi. Niin siitä mustavalkoisesta kuvasta pystyy arvioimaan helposti sitten värin tummuuden. Nyt mulla on lähtökohtakuvana tämä valokuva, jonka mä muutama viikko sitten kävin valokuvaamassa Helsingin Lammassaaressa. Ja tää kuva on mun mielestä hieno sen takia, että siinä noi tummat oksat piirtyy vaaleaa taivasta vasten. Eli nyt mä lähden luonnostelemaan sitten muotoja. Lähtökohtana toi valokuva. Mä en nyt tarkasti kopioi, koska se ei ole nyt tässä se idea. No, mä oon nyt tehnyt tällaisen luonnoksen tähän. Nopea hahmotelma tänne pohjalle. Lähden tänne vaan tekemään. Liidustahan voi pitää kiinni tällä tavalla. Jos haluat tehdä niin kuin tämmöistä leveämpää jälkeä, saa nopeasti pintoja tehtyä tällä lappeella. Ja sitten kun vähän taivuttaa sen tällä kärki sitä paperia vasten, niin saa terävämpää viivaa. Voi siitä pitää tälleen kynäotteellakin. Sit saa tuommoista noin tarkkaa viivaa. Hei, kiinnittäkääpä huomiota siihen, että värejä sekoitetaan. Eli ei ainoastaan maalatessa vesiväreillä sekoiteta värejä, vaan liiduillakin voi sekoittaa värejä. Oranssia voi säätää punaisemmaksi, punasta oranssimmaksi, keltaista vähän kelta-oranssiksi. Eli se, että kuinka paljon sä painat, niin sillä on merkitystä. Jos mä painan tosi lujaa, niin tulee tiivistä väriä. Ja sitten kun mä painan hentosesti, niin sitten ne väripigmentit alkaa sekoittua tässä paperin pinnalla. Yksi, jota voit kans kokeilla, on tämmösen pyyhkeen avulla hierominen. Eli vahaliitokin lähtee leviämään hyvin. No niin, seuraavaksi mä laitan sitten näitä vihreitä ja sinisiä tänne runkoon. Mä myötäilen rungon muotoa. Nyt mä otan käyttöön hei nämä. Eli nyt mä otan täältä tämmösen violetin tumman sävyn. Ja nyt mä vaan piirrän tähän päälle. Eli nyt erilaisten tämmösten työkalujen avulla voi lähteä rapsuttelemaan väriä pois. Mä testaan nyt vähän erilaisia. Eli saksen kärjellä voi rapsutella, haarukallakin pystyy rapsuttamaan. Siis mulla on täällä tämmönen tylppä neula ja sitten on tällainen kaiveri, millä pystyy kanssa rapsuttelemaan. Eli täällä mä oon saksilla jo vähän aloittanutkin. Eli saksen kärjellä pystyy rapsuttamaan. Tuosta lähtee se tumma, pehmeämpi väri pois ja sitten se vahaliitu jää vähän jää jäljelle. Sitten vaan yhdistellään näitä tekniikkoja.
voitte levitellä sitä väriä paperilla. Voitte vähän haalentaa sitä sävyä. Esimerkiksi valkoisella. Sitten voi taas piirtää päälle. Pitäkää hauskaa! No niin, tää alkaa olla signeraustavaille valmis. Mä palaan tänne. Matteus Pentti 20. Tollanen tosta mun työstä tuli. Mä oon ite aika tyytyväinen siihen. Nyt vaan rohkeasti sitten kokeilemaan vahaliituja ja pasteliliituja. Ja kattokaa mitä te saatte irti niistä. Sekoitelkaa niitä värejä. Tehkää eri sävyjä, liukuvärjäyksiä, kuvioita, pintoja. Jos tykkäsit tästä videosta, niin jätä peukku ja pistä kanava tilaukseen, niin katsotaan mitä ensi kerralla tehdään. Nyt ei muuta kuin moikka moi ja olla lempeitä toisillemme, eiks niin?